No niin, hyvää päivää. Se on Jesse Eronen taas täällä. Nyt tulee tämmönen video, että hyvää huomenta muuten kaikille. Nyt tulee tämmönen video, että kun lukee esimerkiksi mun videon kommentteja, kun mä luen mun videon kommentteja, niin usein tulee vastaan tämmösiä kommentteja, että susta ei koskaan tule mitään, susta ei ikinä tule mitään. Tai sitten jos joku ihminen vaikka keksi jonkun hyvän lauseen, tai jos joku ihminen keksi jonkun hyvän sanonnan, niin sitten siitä sanotaan, että susta ei ikinä tule mitään legendaa. Tai jos joku ihminen keksi justiinsa jonkun hyvän lauseen tai sanonnan, jonka hän uskoo, että muutkin ihmiset tulevat käyttämään sitä sanontaa tai lausetta, tai uskoo siihen, että se jää vaikkapa historiaan, niin sitten usein sanotaan, että usein jotkut kommentoivat sanoo, että sinusta ei koskaan tule mitään, sinusta ei tule mitään legendaa. Niin todellisuus ja totuus on se, että nämä ihmiset, jotka huutelevat, että susta ei tule koskaan mitään, niin he itse tuntevat sisällään sen, että he ovat täysin hyödyttömiä. He itse tuntevat sisällään sen, että heistä ei tule koskaan mitään. He siis haukkuvat sen takia muita, että susta ei koskaan tule mitään, koska he tietävät sen, että he eivät itse ole mitään. He tietävät sen, että heistä ei koskaan tule mitään. He tietävät sen, että he ovat täysin hyödyttömiä. Ja joten tässä tuli nyt tämä totuus. Mutta totuus on kuitenkin se, että jokaisesta ihmisestä maan päällä tulee jotain. Ja jokaisesta ihmisestä voi tulla jotain suurta. Jokaisesta ihmisestä tulee jotain. Ja kyllä näistäkin, jotka huutelevat, että susta ei ikinä tule mitään, niin kyllä heistäkin voi jotain suurta tulla. Heidän pitää vain uskoa siihen, että heistäkin tulee jotain suurta ja heistäkin tulee mahtavia. Heidän pitää vain uskoa siihen. Mutta Jesse Eronen kiittää ja kuittaa. Nähdään taas ensi videon parissa. Se on morjensta.